Aalakin se katsoi viimeistä sitä tuomaria tälle uskallakin täältäkin puottaa alas. Tämä jännittää siis, kun me ei olla mennyt tuomia sen jälkeen. Että toisaalta se on niin rämäpää. Meillä on tullut myös niitä lentokeinoja. Kisoissa mutta ei harvoissa. Sitä ei Keidossa käynyt mitään ennen kuin tuli se uusi jalkahallille, joka remisee niin kauheasti. Niin sitten se alkoi pelkää sitä, mutta se alkoi päästä kaikkein. No mä en ehtinyt siis tähän saakka, kun mä tulin just kun ne alkoi. Musta on just sillä vanhaa aikaa oli niitä keinoja, jotka ei välttämättä lähteä Tän on näistä tuollakin aika hyvin. Mä katsoin, että Malmössä ollaan niin kouluissa, että on suoraan. Aivan tosi ja sieltä on vielä hylky. Seuraavana kisaajana sitten väkejäsentenä Varalla Koronamia 6, tanssulaisuustoinen pihakoira, ohjaaja anteeksi 17. Ihana vaan. Mahti on 5. Aiku siis nuoremmin. Jolle ei, kun Hirmu on 2 vuotta ja 2. Niin se Hirmu on. Joo. Sitten joku nuori uros, joka on läipi. Kauhea iso torremmu. No minä käsin siinä. Mutta missä ollaan missä vaan? Tuli sitten valitettavasti hylky sieltä. Väkeille tuolta radan oli. Rengas tulitettiin Vääpäältä puolelta. Ja väken jälkeen sitten radalle numero 7, joka on tämän luokan viimeinen koira, viimeinen. Seiskokoira on Jack Rupselin Karri, ohjaaja Kaisa Parkkinen ja Pyhäjärven Elina Tervo. Ja tästä luokasta todellakin tuo 9 on noussut. Eli ei sitä tässä luokassa. Tämä on tosi paljon koiraa. Se on hirveän kuormittaa sitä kanssa yleisöä. Siis nyt ei Jyväskylän kisassa tosinkaan, kun siellä on umpinaiset aidat ja sitten lähtökarsina. Se oli ihan silleen, niin kuin hän on yksin radalla. Hän pisteli